Mirko tulee, joo, me. Moro. Morjesta. Morjesta. Mä tulin hakemaan taas tällaisen heavy-huppari. Tällä kertaa tää kermanen väri. Hei, onks Matias täällä jossain töissä? Tää väri sopii sulle niin hyvin oikein. Sä oot semmonen blondi, ihan täydellinen valinta. Kiitos. Kyllä. Mutta onko se Matias tosiaan jossain täällä töissä? Kato, kun se on mun frendi, antaa mulle välillä vähän alennusta. Sä oot kyllä oikeassa. Tää hintalaatusuhde on niin hyvä. Niin pistä vaan tähän. Okei. Ole hyvä. Okei. Ja oikeesti hienoa, että sä tuet suomalaista yrittäjää ja ennen kaikkea sun kaveria. Joo. Varmaan tuntuu kivalta maksaa niinku laadukasta tuotteesta. Tuntuu. Kiitos. Äijä, en yhtään nähnyt, että sä tulit Moro. tänne. Olit sanonut, Mirko, mitä? Missä sä olit äsken? Mä olin tuolla hyllyttämässä tekemässä hommia. Hienon kermavärisen huppari. Maksoin sitten täyden hinnan just äsken. Niin, miten kotona? Kaikki hyvin siellä. Ihan jees, 80 € köyhempänä nyt, mutta... Äijä on reenannut kovastikin. Mä näin huomaa. someskin, oli semmonen kuva. Joo, Hienon kiitos, näköinen, joo. Ei mitään. Tuu taas kuule käymään. Joo, niin mä tuun. paremmalla aikaa. Hei, kiva nähdä. Nähdään. Moi.